Mä ajattelin, että puhua vähän uudesta kylmästä sodasta ja Suomen roolista siinä. Ja mutta ennen kuin mä teen sen, niin täytyy tietysti sanoa, että juuri tällaisia kippareita me nyt tarvitaan, koska tässähän on nyt aika perfect storm, joka meillä on meneillään maailmassa. Eli jos me ajatellaan sekä geopolitiikkaa, taloutta, ideologiaa, taikka teknologiaa, niin kaikissa on menossa suuri mullistus. Ja sen takia hyviä kippareita tarvitaan. Itse mä katselen tätä maailmaa sillä tavalla, että on kaksi semmoista tärkeää asiaa, jotka määrittelee tulevaisuutta, ja ne on geopolitiikka ja teknologia. Että jos me ajatellaan vaikkapa... geopolitiikka ja mikä? Ja teknologia. Teknologia. Ja geopolitiikka ja teknologia, että jos me ajatellaan vaikka maailmantaloutta, niin nämä kaksi asiaa määrittelee hyvin pitkälle, mitä tässä tulee tapahtumaan. Tai jos me ajatellaan ilmastonmuutosta, niin geopolitiikka ja teknologia tulee määrittelemään, miten siinä päästään eteenpäin. Jos me ajatellaan Suomen tulevaisuutta, niin geopolitiikka ja teknologia. Ja tästä tulee tähän uuteen kylmään sotaan, joka siis on Kiinan ja Yhdysvaltain välinen. Ja tässä niin kuin junioripartnerina on sitten Venäjä, Kiinan junioripartneri ja Eurooppa, Yhdysvaltain junioripartneri. Ja tässä mielessä niin kuin tilannehan muistuttaa aika pitkälle ensimmäistä kylmää sotaa, jolloin tietenkin vastakkain Neuvostoliitto ja Yhdysvallat. Ja silloin Eurooppa oli Yhdysvaltain junioripartneri. Ja silloin Kiina oli pitkään Neuvostoliiton junioripartneri, kunnes sitten tuli tämä välirikko Nixonin aina. Eli eihän nämä nyt mene ihan yksi yhteen ja pelurit on vaihtuneet. Ja kun Eurooppa oli keskiössä silloin ensimmäisessä kylmässä sodassa, niin nyt tämä Indo-Pasifinen merialue on tässä keskiössä toisessa kylmässä sodassa. Uutta kylmää sotaa käydään teknologian alueella. Ja me oltiin käymässä Singaporessa tämmöisen suomalaisen yritysjohtajaporukan kanssa. Ja siellä suurimman Kaakkois-Aasian Southeast Asia Bankin DBS:n toimitusjohtaja totesi meille, että the US Chip Act will lead to war. Eli Yhdysvalloissa viime vuonna tuli tämä puolijohteita ja mikrosiruja käsittelevä lakipaketti, jossa kiellettiin kaiken teknologian siirto ja osaamisen siirto Kiinaan siltä osin, kun se koskee korkeinta puolijohden osaamista. Ja tämä logiikka tässä tämän DBS:n toimitusjohtajan näkemyksessä oli se, että nyt käy niin, että Kiina huomaa, että aika ei olekaan Kiinan puolella. Ja nyt puhutaan Taiwanista tietysti. Eli kun tähän saakka kaikki on ajatellut, että mitä pidemmälle se menee, niin sitä paremmin Kiinalla on puolella tuulissa. Että koko ajan Kiinan sotilaallinen voima, taloudellinen voima kasvaa. Ja sitten jossain vaiheessa se voi ottaa Taiwanin kuin kypsen omenan sitten siitä. Mutta jos käykin niin, että tässä teknologisessa kilpailussa Yhdysvallat saa yliotteen näissä kaikkein pienimmissä siruissa, joista täällä on insinöörejä, jotka osaa tämän. Jos puhutaan aivan pienistä nanomillimetrien jutuista. Nyt jo kaikki on semmoisia chippejä, jotka on puolet siitä koosta, mikä oli koronavirus. Niin vielä siitä mennään eteenpäin. Ja insinöörit täällä korjaa, jos menee pieleen. Mutta joka tapauksessa, jos käy niin, että Yhdysvallat saa yliotteen Kiinasta tässä kaikkein korkeimmassa teknologiassa, niin sitten mitä enemmän aikaa kuluu, niin sitä enemmän myös sotilasteknologiassa Kiina jää jälkeen. Ja tämä voi pushata Kiinan siihen, että ne ottaa Taiwanin nopealla aikataululla, koska näkee, että tässähän jos odotellaan, niin käy huonosti. Yhdysvallat voi puolustaa tekoälyn avulla Taiwania sitten tulevaisuus. Eli tämä on se kriittinen asetelma tällä hetkellä. Ja se tarkoittaa hyvin yksinkertaisesti sitä, että lyhyellä aikavälillä tämä Taiwanin ongelman kärjistyminen olisi katastrofi tietysti Euroopalle ja koko maailmalle, koska
vaikka ei edes tulisi sotaa näiden kahden suurvaltojen, ei edes tulisi sotaa näiden kahden suurvallan välillä, niin meillähän tulisi täydellinen talouspakote regiimi ja silloin ei voisi käydä kauppaa enää Kiinan kanssa. Jos taas sitten tämä aikataulu tässä menee pidemmälle, siis Kiina tuskin luopuu ajatuksesta, että Taiwanista tulee osa sitä, niin sitten voikin olla niin, käy niin kuin Hongkongin kanssa. Et sitten jossain vaiheessa Taiwanista tulee osa Manner-Kiinaa ja kaikki sanoo, että voi se on just niin kuin Hongkongin kanssa, onpas ikävää ja mitään muuta ei tapahdu. Eli tämä on tämmöinen vähän niin kuin aikaperspektiivikysymys. Ja tämä oli nyt tätä Yhdysvaltain ja Kiinan välistä suhdetta. Se mikä meillä tietysti, ja tämä liittyy sitten Suomen ja Euroopan mahdollisuuksiin käydä kauppaa Kiinan kanssa. Mutta se mikä tietysti meitä ensisijaisesti kiinnostaa on Ukrainan sota ja Kiinan rooli siinä. Ja nyt kun katsoo tätä presidentti Xi ja Putinin tapaamista, niin se oli todella merkittävä siinä mielessä, että Kiina hän sanoi, että me pysytään nyt uskollisena tälle valitsemallamme tielle, eli yhdessä Venäjän kanssa rakennetaan uutta maailmanjärjestystä. Se mikä siinä oli myöskin merkille pantavaa oli se, että Kiina ei oikeastaan antanut mitään Venäjälle. Et Venäjähän oli toivonut, että tämä Siperian halki tuleva kaasuputki numero 2, niin julkistettaisiin siellä, eikä mitään tullut. Ja nyt näyttää siltä, että Kiina on siis numero 1 päättänyt, että se ei anna Venäjän hävitä tätä sotaa. Numero 2, se ei aio voimakkaasti tukea Venäjää, koska silloin sille itselle tulisi talouspakotteet päälle ja se joutuisi pahankala tilanteessa. Eli nyt tämä junioripartnerin asema on aika selvä, ja että Kiina on se, joka määrittelee suunnan ja sitten Venäjän on siihen alistuttava. Ja tietyllä tapaa tulee mieleen, että Kiina katselee Venäjää vähän sillä tavalla, että no se siinä heikentyy ja sieltä me saadaan energiaa ja kriittisiä mineraaleja ja kaikkea muuta. Ja jossain vaiheessa, kuka tietää, niin voidaan katsoa, mitä sille Siberialle tehdään. Niin kuin kaikki muistatte, niin 1850-luvulla Kiina menetti Siberian itäosat Venäjälle. Ja tästä ei nyt ole puhuttu, mutta Kiinan projektihan on saada pikkuhiljaa kaikki Hongkongit ja Taiwanit mukaan. Vielä ei ole puhuttu siitä, että Siberian itäosat kuuluisi Kiinalle. En usko, että siitä puhutaankaan, mutta että käytännössä varmaan mennään enemmän siihen, että Venäjä toimittaa raaka-aineita ja energiaa ennen käsin. Ellei Venäjällä tapahdu vallanvaihto. Ja se, että Venäjällä tapahtuisi vallanvaihto, niin on paitsi todennäköistä, niin vääjäämätöntä on kysymys vain ajoituksesta, koska me tiedetään, että Putinkin vanhenee ja jossain vaiheessa aika loppuu. Mutta itse asiassa, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin 7 vuoden aikaperspektiiviä vuoteen 2030, niin mä pidän hyvin todennäköisellä, että valta vaihtuu Venäjään. Ja mehän ei tiedetä, mihin suuntaan se vaihtuu, mutta on myöskin mahdollista, että se vaihtuu siihen suuntaan, että tulee johto, joka haluaa uudelleen avata suhteet länteen. Ja tällä hetkellä kaikki ajattelee niin, että 30 vuoteen me ei tehdä Venäjän kanssa yhtään mitään. Et se on niin kuin ainakin Suomessa, kun juttelee kenen tahansa kanssa, niin että sinne ei mennä, se on nyt nähty ja muuta. No, me oltiin Berliinissä ja sitten nyt oltiin itse asiassa Oxfordissa, puhuttiin Oxfordissa Venäjän asiantuntijoiden ja Saksan asiantuntijoiden kanssa. Ja siellä tämä yleinen käsitys oli se, että jos vallalta vaihtuu Venäjällä, niin sitten aletaan tekemään bisnestä taas. Ja tämä ei ole niin kuin se, miten mä ajattelen, että tässä pitäisi toimia ja kuka tietää minkälainen, jos sieltä tulee Jeltsin 2.0, joka haluaa tehdä Euroopan kanssa yhteistyötä, niin
niin ollaan me siihen sitten siinä tapauksessa valmiit, mutta jotenkin saisi sellaisen käsityksen, että tämmöinen jonkinlainen pragmaattinen lähestymistapa Venäjään voisi palata. Ja kuulostaa mun mielestä aika kummalliselta. Me ollaan sodassa ja sodan aikana pitää varmistaa, että päästään niihin tavoitteisiin, jotka meillä on, josta yksi on se, että Putinin regiimi ei voi jatkaa. Mutta että ehkä meidän pitää Suomessakin vähän varautua siihen, että meillä voi olla edessä tilanne, jossa me ryhdytään uudestaan Venäjän kanssa tekemään jotain, riippuen siitä, että minkälainen valta siellä on. Eli jos me nyt lopetan sillä, että tämä uusi kylmäsota mun mielestä on Kiinan ja Yhdysvaltain välinen, ja tämä Ukrainan sota on tällä hetkellä asia, joka määrittelee Eurooppaa ja kansainvälisen järjestelmän tulevaisuutta enemmän kuin mikään muu, mutta kun katsotaan vähän pidemmälle, niin se on tämä Yhdysvaltain ja Kiinan välinen kylmä sota, joka määrittää kansainvälistä asemaa sekä Suomelle että koko kansainvälisen järjestelmän kehitystä. Ja tässä niin me emme tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta numero yksi, sitä käydään enemmän ja enemmän teknologian avulla. Numero kaksi, Venäjä on siinä tämmöinen junioripartneri. Ja sitten Euroopan kohdalla, niin mun mielestä me voidaan käydä kauppaa Kiinan kanssa siihen saakka, kunnes Yhdysvallat sanoo, että ei enää. Ja se, missä Yhdysvallat sanoi, että ette voi enää käydä Kiinan kanssa kauppaa, on se, että Kiina ryhtyisi antaa sotilaallista apua suoraan Venäjälle taikka Taiwanilla käytettäisiin sotilaallista voimaa. Eli tässä me nyt ollaan, ja ehkä Suomen kannalta se keskeinen asia, että me ollaan nyt valittu NATO, ja NATO tarkoittaa sitä, että meidän oma turvallisuustilanne tulee olemaan vakaa tästä eteenpäin, mutta tärkeintä on se, että me tässä NATOna niin rakennamme mahdollisimman hyvän ja toimivan yhteyden Yhdysvaltoihin. Samaan aikaan me rakentaa mahdollisimman hyvä ja toimiva yhteys Pohjoismaiden sisällä. Ja numero kolme, mahdollisimman hyvä ja toimiva yhteys myöskin Britannian kanssa. Koska jos katsotaan eurooppalaisia valtioita, niin ne on Britannia, Hollanti, jotka oikeasti on kiinnostuneita Pohjois-Euroopasta turvallisuuspoliittisessa mielessä. Ja Saksa, vaikka Saksa yrittää tulla merkittävämmäksi turvallisuuspoliittiseksi toimijaksi, niin ei ole vielä pitkään aikaan sellainen, joka varaamme voitaisiin laskea. Ehkä mä lopetan tähän ja voidaan keskustella taikka olla hiljaa. Kiitoksia, Risto. Se oli erinomaisen mielenkiintoinen.